ilmaistaidelinja on siitä tosi kiva, että siellä saa ensinnäkin paljon kavereita. Kun mä aloitin lukio, mä en tuntenut meidän luokalta ketään, ja heti ensimmäisen päivän jälkeen ilmaistaidosta mulla oli jo 20 kaveria. Sun ei edes aluksi tarvitse tietää paljon mitään teatterista, sä voit vaan mennä kokeilemaan, millaista se on. Ja siellä oppii tosi nopeasti. Meillä on tosi hyvät ja osaavat ja kivat opettajat, jotka opettaa meitä. Meillä on koulussa teatteria ja me tehdään näytelmä esimerkiksi kolmosluokalla, mutta sitten meillä on myös tanssia ja luovaa kirjoittamista. Susta tulee paljon rohkeampi ja sä saat itsevarmuutta ja sä myös pystyt esimerkiksi pitää esitelmiä luokan edessä paljon helpommin ja sua ei sit ehkä jännitä niin paljon. Ilmaistaidosta myös siinä mielessä hyötyy, että jos sä haluat vaikka koulun opettajaksi tai näyttelijäksi tai vaikka tanssiopettajaksi, sit on paljon erilaisia lähtövalmiuksia erilaisiin ammatteihin.